Video settings. Miten menee taas vitsi, mistä Rieppe taas täällä? Uutta videota. Nyt Team Fortress 2 on käynnistymässä tässä. Ja tänään oli kiva yllätys ulkona. Ajattelin tänään käydä kaupassa. Mutta voi. Siellä sataa. Pitää vaan toivoa, että tää nyt huomenna olisi vähän parempi sää. Scout. Tämmöstä. Ja tää ei oo unusual sitten. Tää on vaan niinku tämmönen. Sata ropisee pili pom. Ovikello. Ja syytä videon lyhyten on se, että mä en tiennyt tänään tulee sadetta. Mä ajattelin, että mä voisin tänään mennä ulos. Mutta mä sain nyt täällä vähän tehtyä kaikkea tämmöstä. Mä sain tän mun toisen näytön, tai tänä. Mä löysin sen johdon. Holy shit, toi on hieno tää Rainbow Dash. Joten mä sitten huomenna teen vähän pidemmän videon, koska huomenna mä menen sinne Hyvinkäälle. Me tuvataan sitä automatkaa siinä. Ja kaikkea tämmöstä muuta kivaa. Nyt se on sit moro.